Tervetuloa mitä ihmeisempään makutestin spessutilaisuuteen. 22 tilaajaa, joten annetaan palaa. Spesiaalin kunniaksi varastin tylsimmältä tiskaajalta tämmösen souroluen. Hui saatana, täällä on kylmä. Laitetaanpas lämpöä täältä nänneistä päälle ja käännetään oikealle puolelle, ei vasemmalle, koska vasemmalle menevät ainoastaan tylsimmät turskat. Hetkinen ennen spessua. Mitäs maailmalla on tapahtunut? Jumalauta, Venäjä suunnittelee hyökkäystä Ukrainaan. Siinähän menevät, minä en mene mukana. Jään tänne koto-Suomeen ihmettelemään, että pidetäänkö rajat kiinni? Pidetään, perkele. No niin, katsotaanpas vaaleanpunaisella taustalla on pikku hintsaa juomaa, niin tuota kuohuukin yli. Katsokas. Tippa kärjenpäs, kertoko sen, että hän on valmis. Ilmaisen kummempaa paska, joka on mistä mainitsit. Oi helvetti, minkä näköinen lääkepurkki. Jo, vanha kunnon röyhtäys. Tylsin tulehdus olkoon ihmeessään, kun hän lähtee etsimään tätä pullasta, että minnekään etinkään minun yskänlääkkeeni. Voin sanoa, että terve mies kumosi, se eikä yskinytkään yhtään pidempään. Maistetaan vielä kerran, ennen kuin lähden kertomaan, että minkälaista pikku huomionhakuista juomaa tämä on. Voi saatana, se syöksyi syvälle kurkun päähän. Kirpsakka perkele. 5/5 sanoisin täältä ja sanoisin myös, että pysykää kotona, niin päästään telttailemaan kesällä. Hyvästi!